Morjesta, Erik tässä. Tosiaan sori tästä myöhästyneestä palautuksesta. Mulla oli työhommia tuossa Tampereella. Pitää jostain saada rahaa, millä sitten elää kesälläkin. Jatkuu sitten hommat tossa ensi viikolla. Tää meni vähän myöhäiseksi tää video, kun mulla toi Java-temppuili tossa ja mä en saanut sitä screenerää mitenkä toimii. Mutta Camtasialla nyt homma lähtisi pyörimään. Mä pistän tosiaan tän YouTube-palautuksena sitten saa nopeesti. Niin, tässä on tosiaan tää tehtävä. Niin kuin näkyy, se ei toimi aivan kunnolla, mutta musta tuntuu, että siellä ei ole mikään iso virhe tuolla koodissa, mikä saisi tän toimimaan. Katsotaan sitten myöhemmin, että minkä takia sitten tää on tässä tämmönen kuin se on. Mutta tästä näin tietokantaa, niin täällä mä oon tehnyt tänne tietokannan. Niin kuin tehtävännössä oli ID, sukunimi, etunimi, syntymävuosi. Annettu niille noi arvot. Tän pitäisi toimia siis ihan kunnolla. Tässä ei pitäisi olla mitään ihmeellistä. Mutta katsotaan toi koodi. Niin täällä on tosiaan tosta lähtee PHP-setit. Eli määritetään tuolle yhteydelle toi funktio, niin MySQL Connect, niin täällä se tosiaan hakee tosta tietokannan osoitteesta sitä tietokantaa, mihin se yhdistää. Hakee tietokannan nimen, tossa tietokannan nimi, mistä se hakee. Ja sitten mä lisäsin tohon vielä ODI, eli ei hakutuloksia, mutta kun tää ei toimi kunnolla, niin me ei tulla sitä näkeen tässä. Muuten antaisi tommosen viesti. Sitten tässä se valitsee aktiiviseksi siis ton tietokannan, mikä siellä on nimenä. Tietokannan nimi ja yhteys pitää olla myös tuossa samassa rimpsus. Yhteyssetti. Ja tähän mä lisäsin kans sitten vielä ton ODI, eli se lopettaa se jos ja antaa ton viestiä, jos ei se onnistu. Mutta sitäkään ei tulla näkemään. Sitten selecti, eli siis SQL määritetään tää niin selectillä. Select from. Oho. Miten tollain tehdä? Niin tolta siis henkilötablesta ja mistä sieltä, niin syntymävuosi fieldistä 1974 jälkeen syntyneet se pitäisi hakea. Mut tässä tosiaan se ihmeellinen kohta, eli tää merkki suurempi kuin niin se niin kuin näkyy, niin ei tunnista enää koodiksi jälkeen tätä settiä. Mä en tiedä mikä siinä on, mä oon koittanut sitä pohtia. Mä siis tein tän koko homman aika lailla noitten Moodlen, mitä siellä oli näitä esimerkkejä, niin niiden avulla osasin tehdä tätä hyvin. Ja sitten katsoin jotain tutoriaaleja, niin mä sain sitten kasaan tää. Mun mielestä tän pitäisi toimia, mutta jotain tässä on häikkää. Jos mä tähän laitaisin on-merkin, niin joo, okei. Toi häviää toi rimpsu, mutta ei se siltikään nyt vielä toimi. Ja pistetään se takaisin. Joo. Sitten seuraavaksi lähetetään tässä MySQL-querylla, eli siis se lähettää kyselyn sinne. Ja se palauttaa siis noin query-handlet tälle selectille sen kyselylle sitten tosta. Ja MySQL fetch arrow, eli siis se hakee ne rivit tuolta querystä ja tekee sitten taulukon, jos sieltä sitten löytyy niitä tuloksia. Syntymävuoden mukaan tosiaan joo. Ja sitten se lopettaa, jos rivit loppuu tai sitten tulee joku muu ihme juttu, mikä sitten päättää sen lopettaa. False, niin sanotusti. Mutta ei tässä sitten sen kummempaa. Toivottavasti tää riittää ykköseen. Tässä aika kauan meni, mutta kuitenkin ymmärsin mitä tein, sain kasaan. Vaikkei tää nyt toimi ehkä
löydät tästä jotain ja osaat sanoa heti. Kokeiltu on vähän eri kikka 3 ja 4, mutta ei oo löytynyt mitään vastausta, että miten se lähtisi kunnolla toimii. Toivottavasti riittää 1. Ja näin mennään eteenpäin. Jeps. Morjes.